Ajatus harjoittamisen ja työn yhdistämisestä peräsi, että yhden keskenään hevosallista sopivaa maa-alueesta tarkoituksia seurata. Tämän harjoittamuskon alueen omistaa Oulu Oikana AB. Vi ganska sagt 6 år sedan, jag för första gången träffade båda Hagasöver och vi vandrade runt här i skogen. Jag hade från första början liknande visioner om hur man kunde utveckla hästnäringen här. Håkan hade lite så mycket karta i fickan och han hittade upp ett område som han tyckte vi kunde diskutera ämne om. Det tog 1 år för vi hade kommit fram till ett hyresavtal om en cirka 4 hektars odling samt möjlighet att arrendera deltidsmark. Seuraava aihe oli lupaprosessi. Byrokratian välttäessä arvostukset pyörivät 4 vuotta, aina korkeimpaan monitoikeutta myöten. Huhtikuun 11. päivänä vuonna 2009 minulla oli kädessäni lainvoimainen rakennuslupa. Lupa koski 42 parsinan hevosallia, 2000 neliöiden maneesia, kävelytyskonetta sekä hevosten jaloitteluun ja ratsastusaluetta. Näiden vuosien aikana minulla on ollut aikaa miettiä ja suunnitella asianmukainen ratsastuskeskus. Visioitani on jalostanut arkkitehti Anna Brunno. Urakkaneuvotteluissa ja koko rakennusprojektin ajan asiantuntijana on toiminut Raita Hartikainen. Viime kesäkuussa SRG aloitti ratsastuskeskuksen rakennustyön. Työmaalla on siitä lähtien 6 päivänä viikossa ollut ajoittain jopa yli 50 ammattimiestä toteuttamassa urakkaa. Vastaavana mestarina on toiminut Juha Rissanen. Suurimpia apurahoisijoita ovat olleet Jokioisen maarakennus ja Pikinforest. Tämän ratsastuskeskuksen eräs työjohtajeri on, että ilmoitusta tarkoitusta ei pääse laukuja tuon matala jälleen. Tarkoituksessa on oma masala ja järjestelmänsä, jossa sädenvedet uupataan Espoon kaupungin tieverkostolla. Tässä suunnitelmassa vastaa Raho, joka myös takaa, että rakennuksen talon ei ole sorru, eli se näin kutsumisena talvena. Uudessa keskuksessa on erityisesti muotoilijoiden hevosten turvallisuus, hyvinvointi ja työympäristö. Tämä oli ulkonäköinen ja toimivuuden vahvistettu. Karsinat heinäautomaaleilla, uiset talvikäytävät ja lämpöiset maneesit tuovat asiakkaille viihdyvyyttä ja henkilökunnalle toimivuutta. Hevostatot ovat 4 pienessä salliosatossa, joka voi säilyttää kuitenkaan hengen. Vimissalli täyttää tänä vuonna 10 vuotta. Se perusti Kitsuohjelma ja vahvasti sallin alkoi toimintaa hoitamalla ja kielellä vuokratiloista. Itse olin aluealaisen asiakas ja ratsastusseuran yrityksen jäsen. Vein koulutusta sitten pitkätarkastelun hallituuden olla pinnallisosakkaasti. Näin tapahtui. Ja aloitin keväällä vuonna 2007 yhdessä Itikan kanssa ratsastuskoulutoimana. Kun huomisesta lähtien hän ja pinnalla siirrytä oikealta täydennettä ja jatkaa oikealta näissä uusissa omissa tiloissa, on meillä mahdollisuus palvella asiakkaitamme edellistä paremmin. Hevosten hyvinvoinnista ja ratsastuksen opetuksesta vastaa edelleen Itika ja hänen ihmisensä. Tiiviimus, olkaa hyvä. Itika on predaattoreus.
Hyvää ystävänpäivää kaikille. Dusselle ensimmäiseksi kiitokset tervetuliaispuheesta ja meillä on yhteistä hevostaivalta Dussen kanssa semmoinen 20 vuotta takana ja nyt tässä kun on ikään kuin uusien näkymien edessä, niin tässä vaiheessa voisin Dusse todeta, että onnittelut rohkeudesta ja kiitos luotettavuudesta ja kiitos luottamuksesta. Nyt kun me ollaan kaikki kerännyt tähän Primustallin uuteen uljaaseen upeaan maneesiin, niin musta tuntuu luontevalta kiittää myös Kiti Santamalaa, joka tarjosi uudelle Primustallille puitteet vuonna 2000, kun toiminta aloitettiin. Kaikki nämä ihanat tilaisuudet ja mahdollisuudet ja maneesit mä koen kuitenkin on mahdollistanut hevonen. Hevonen on antanut mun elämään todella paljon ja viitottanut ihanasti tätä tietä, mitä on ollut ihana kulkea. Ja esimerkiksi tänään tässä ja nyt, niin tätä ihanaa tilaisuutta ei olisi ilman ihanaa eläintä hevonen. Hevosta kiittäisin, että oikein lämpimästi tässä vielä. No jottei tämä nyt ihan hippuksi mene, niin siirrytään asiassa eteenpäin. Tämä voikin varmaan tuli selväksi kaikille. Täällä on varmaan muita horslavereita niin paljon joukossa, että ymmärrätte mistä puhutaan. Primustallilla meillä on lähtökohta ollut aina se, että hevonen on se ydin ja sen hevosen ympärille se toiminta rakentuu. Ja nyt mä haluaisin esitellä tämän Team Primuksen, jonka kanssa hevosia hoidetaan ja ratsastustunteja pidetään. Ja toki toivomme, että ratsastajatkin viihtyvät. Se on selvä asia, mutta että hevosen hyvinvointi on ykkösasia kaikessa toiminnassa. Ihastuttava Katrilli meille tänään esitti ratsastuksen opettaja Piritalon avauksen Attilalla. Ja ratsastuksen ohjaaja Elina Raula Miltonilla. Molemmat hevoset on ratsastuskoulun hevosia. Lisäksi tiimiin kuuluu ratsastuksen ohjaaja Maiju Kinnula. Ratsastuksen ohjaaja Aino Raatikainen. Ja tallimestarimme Janina Snellman. Ja Janinan ja Ainon kainalossa on ikihanat Chettikset Konita ja Bruno, joilla perheen pienimmät tänään voivat myös kokeilla, miltä tuntuu ratsastaa. Ruokailua on tänään ja herkut on tänään meille taikonut Oliver Krulla. Listalta löytyy tuorehernekeittoa ja jälkiruuaksi laskiaispullia ja kahvia. Ja ne, joille hernekeitto ei uppoa, Hodarikioski tuossa maneesin ulkopuolella palvelee teitä. Ruokan jälkeen Primustallin henkilökunta mielellään näyttää teille tallia ja esittelee tallin ympäristöä ja vastaamme niihin kysymyksiin, mitä teillä on. Oikein hauskaa iltapäivää ja ystävänpäivää ja vielä kerran lämpöisesti tervetuloa.